No niin, Suomen uutiskatsaus jatkuu vahingossa. Katkaisin tämän videon. Nyt sitten Helsingin Sanomiin. Päivän timantti. Reaktiosi kehuihin paljastaa, kärsitkö huijarisyndroomasta. Näin opit tunnistamaan parhaat puolesi. Norjan kadonneet joukossa kolme suomalaista. Poliisi olettaa Luomivyöryyn jääneiden suomalaisten kuolleen. Etsintöä ei jatketa viikonloppuna. Todella surullinen alku uudelle vuodelle. Hämeenlinnan naisvankilan kunto yllätti kaikki. Vankila on suljettava heti ja naiset siirrettävä muualle. Poliisin mukaan Norjassa kadonneet kolme suomalaista ja ruotsalainen ovat jääneet lumivyöryn alle. Oletetaan kuolleiksi. Ainakin kahdella kadonneista oli taustallaan eräopaskoulutusta. Ryhmä osallistui opiskelijayhdistyksen jääkiipeilykurssille, mutta lähti kurssin jälkeen omille teilleen. Hyinen jono kiemurtelee satoja metrejä ympäri Amos Rexin. Jos kuitenkin haluat viedä sunnuntaina sulkeutuvaan näyttelyyn, toimin näin. Kommentti Hanna Mahlamäki. Nainen voi olla televisiossa häikäilemätön huumepomo tai tiukka rikosetsivä, mutta yksi perinteinen asia häneen melkein aina liittyy. Nytin toimitus valitsi uuden vuoden 15 kiinnostavinta elokuvaa ja TV-sarjaa. Vuoden odotetuin elokuva on Frozen 2. Osa konkurssin takia suljetuista Toys R Us ja BR-lelun myymälöistä avasi ovensa. Ihmiset joogaavat ja meditoivat päästäkseen rauhaan, vaikka ratkaisu on muualla. Kykenemmekö enää syvälliseen ajatteluun, hiljaisuustutkija kysyy. Ratkaisu on todellakin muualla ja pitäisi Raamatusta se sitten löytää, että päästäisiin Jumalan kanssa elävään yhteyteen Jeesuksen Kristuksen kautta. Helsingin Sanomien analyysi, miten 30 ihmistä päätyi EU:n panttivangeiksi. Välimerellä on käynnissä meripelastustehtävä, joka jää viimeiseksi ja saattaahan heitä Suomeenkin joitain tai muutamia tulla myöhemmin. Kiva, kun toitte pojan kotiin. Valion joulubussi kuljetti nuoret joulunviettoon. Sitten... Kun näyttelijä Helena Vierikko oli lapsi, Vesa Vierikko oli aina poissa. Aikuisena häntä ärsytti, kun isä bailasi samoissa opiskelijajuhlissa. Suomalainen mailatehdas haluaa auttaa kanadalaiskiekkoilija, jonka mailla katkesi ratkaisevaa hetkellä. Taustalta löytyy Wayne Gretzkin luottomies. Wayne Gretzky hän 1980-luvulla pelasi useita vuosia Edmonton Oilersissa suomalaisen Jari Kurrin aisaparina, jos näin voitaisiin sanoa. Hyvinvointi Ani Kellomäki toivoo, että ihmiset käyttäisivät alkoholia tiedostavammin. Hän itse vietti vuoden pullonpohjalla sit silmillä ja häkeltyi siitä, miten suuri valta alkoholilla meihin on todellakin. Ja valitettavan monet niin siellä kotisuomessa kuin täällä ulkomailla ovat kuolleet alkoholin väärinkäyttöön, joko suoraan tai välillisesti. Ylin lainvalvoja vaati Espoota selvittämään kytköksiä miljoonia euroja maksaneiden IT-ostojen taustalla. Johtaja kolmikko toimitti vastaukset, eikä poliitikolle jäänyt sananvaltaa. Olisikohan tällä jotain yhteyttä lokakuussa peruttuihin tämän Saunalahden peruskoulun tai yhtenäiskoulun opettajan potkuihin siellä Espoossa. Koska häntähän syytettiin esimerkiksi siitä, että hän oli ylittänyt koulun budjetin 2% keväällä 2018. Elinkeinoministeri Lintilän mukaan paine erottaa Patrian toimitusjohtaja tuli norjalaisomistajalta. Pörssiyhtiön raha on hiukan malttamattomampaa. Lux Helsinki alkaa vihdoin, mutta älä suuntaa vahingossa Senaatin torille. Helsingin Sanomat neuvoo reitin ja kuusi teosta, jotka on pakko nähdä. Aapeli myrsky rohmuaa lisää ennätyksiä, puhuri laski merenpintaa jopa yli metrin. Kuvauskopteri laskeutui sairaalan katolle Turussa, poliisi vaarantaa ensihoitolennot. Erikoinen näky kaivopuiston rannassa, siis Helsingissä. Bajamaja retkotti meressä ovi avoimena. Soitin brankkarin nostamaan huussin ylös. Röyhkeä kakkuhuijari vei Netta Sirosen
satojen eurojen leipomukset maksamatta Järvenpäässä. 17-vuotiaalla leipurilla ei ollut kuitenkaan aikomustakaan alistua kohtalonsa. Lisätietoa Arabian rannan epäilystä lapsen murhasta tekijä halutaan mielentilatutkimukseen. Epäilty ei tuonut tekoasetta mukanaan. Ja sitten Ilta-Sanomiin. Juuri nyt Suomen päävalmentaja Jussi Ahokas kiistää suosikin aseman poikien jääkiekon maailmanmestaruuskisojen välierään. Osaatte tehdä tästäkin kielteisen jutun. Tai onko sitten valeuutisista kyse? Alaa Donald Trump! Etsintöjä jatketaan vasta maanantaina. Suomalaisten uskotaan kuolleen. Tämä tiedetään lumivyöryturmasta. Tromsan poliisi Pohjois-Norjassa. Kateissa olevien suomalaisten etsintöjä jatketaan vasta maanantaina. Norjassa kadonneet kotoisin Pohjanmaalta osalla etäopaskoulutusta. Kaikki ymmärsivät, että vapaa-laskusta lumirinteillä on riskejä. Presidentin puheeseen tarttunut vihreiden kansanedustaja ja maahanmuuttaja Ozan Yanar on käyttänyt itsekin arvostelemaansa käsitettä. Ja minun mielestäni, jos puhutaan, siis arvostellaan presidentin, siis valtion päämiehen puhetta, niin ei mielellään pitäisi käyttää sellaisia rumia ilmaisuja kuin hölmöajatus. Ne viittaavat liikaa Donald Trumpiin, joka itse käyttää todella inhottavaa kieltä. Verrattuna Donald Trumpiin, mitä nyt julkiseen kielen käyttöön tulee, niin meidän ulkosuomalaisena, olenhan minä vielä Suomen kansalainen, voi sanoa, että meidän presidenttimme Sauli Niinistön kielenkäyttö sentään on aika sivistynyttä ja kohteliasta. Ja minun mielestäni kansanedustaja Yanarin pitäisi pikemminkin käyttää sellaista hienompaa sanaa kuin epäviisas tai ajattelematon tai harkitsematon. Kohu Suomen ja Kanadan M-puolivälierän ratkaisusta jatkuu. Suomalaisvalmistaja heitti lusikkansa ovelasti soppaan. Ulla Appelsiinin kommentti. Talvisodan lisäksi Suomella on toinenkin ihme. Eli se, että Suomi pystyi siitä sisällissodasta toipumaan alkaen vuodesta 1919. Puolustusvoimien vinkit varusmiehille voivat yllättää. Nämä varusteet kannattaakin tuoda siviilistä kasarmille. Putket voivat vuotaa ihan minä hetkenä hyvänsä ja vakuutus ei korvaa lukijat. Näin ikäihmisille kaupitellaan kalliita kotiremontteja. Miksi Oriveden kulkutakaivoksen jätekasan siivoaminen on niin vaikeaa? Näin kaivosyhtiö perustelee. Orivesi sijaitsee Tampereen itänaapurissa Pirkanmaalla. Sitten. Aamusreksin jätti on jo satoja metrejä. Turistit ällistelevät letkassa seisovia suomalaisia. Koulu maksoi tableteista, siis pientietokoneista, kolminkertaisesti ja nyt oppilaat käyttävät ikivanhoja laitteita. Opettaja laskutus on syönyt laitebudjetin. Tämä legendaarinen sauna joutui Tampereen kokainikaupan keskipisteeksi. Kanta-asiakkaat kavahtavat, tämähän on kuin elokuvasta. Pariskunta sai pikavoiton lainausmerkeissä omaan ruutuun pysäköinnistä. Parkkifirma ei aio perua, jopa viranomainen ymmällään. Näitä käytettyjä autoja suomalaiset etsivät netistä ja samat merkit kävivät myös kaupaksi. Tuntematon sotilas TV-sarja räjäytti pankin, näin paljon se eroaa elokuvasta. Tämä uutinen on varmaan jo kolmannelta tammikuuta 2019. Mutta oikein rauhallista vuoden jatkoa teille kaikille.